Minä olen Juha Korpi ja me ollaan nyt täällä Suomessa ja Seinäjoen kaupungissa. Tämä jätevedenpuhdistamo on suunniteltu noin 100 000 asukkaalle ja siitä kapasiteetista on nyt käytössä noin 90% tällä hetkellä. No, me ollaan tosiaan 20 vuotta pyöritelty linkoja jo tällä laitoksella ja ollaan oltu ihan tyytyväisiä siihen tekniikkaan, mitä ollaan käytetty, mutta ne laitteet olivat elinkaarensa päässä ja uusittiin sitten laitteistoa uuteen linkoon. No joo, päätettiin sitten hommata tuommoinen Flottwegin linko tänne Seinäjoelle. Juttelin kollegoiden kanssa aika pitkälti tästä näin, ja jossain Suomessa oli tehty hyvin laajoja koeajoja näiden suhteen ja hyviä tuloksia oli saatu Flottwegista, niin ihan sen perusteella päätettiin hankkia myös Seinäjoelle tämmöinen Flottwegin linko. No, tällä hetkellä olen hyvin tyytyväinen tähän koko projektin kulkuun Flottwegin kanssa, että oli aika kivuton tilaus ja sitten tekniset kommentoinnit siihen ja sitten tavara tuli ajallaan ja käyttöönotto kesti vain 3 päivää ja se oli tyyliin napista käynti, että sen jälkeen ollaan pysytty Flottwegin perässä koko ajan, jotta ei mitään isompia ongelmia missään vaiheessa ole ollut, että ollaan hyvinkin tyytyväisiä tähän Flottwegin toimintaan.